kato nyt totakin. Ihme kun luumukiisseliä. Vaikka sehän noissa uusissa ossioissa on, että ne kiinnostaa varkaitakin enemmän. Kun vanha Paska voi jättää viikkokausiksi ovet auki eikä kukaan koske. Stellansin valikoimissa löytyy perunamuusia. Hei Pervo, mitä sä laitoit sinne takialle? Hei, ja sä lähdet. Voi ei, anteeksi, kauhea sotku. No, kuules tyttö. Ismo toiletissa luumukiisseliä. Ai, että lemmenkohtaista, kun se tyttö karkuun nilkottikin. Joo. Se oli myymällä. Paska. No arvasiamat, jotain sillä oli, kun sillä tavalla juoksee. Kyllä. Tunnet sä sen? No sama, jonka mä ajoin viime viikolla ulos meidän kellarista. Joo. Vaikka Seppo väittikin, että oli mukaan ihan viatun tyttörasu. Huumeita? Meidän kellarissa? No, en nyt ihan varmaan, mutta että saattoi olla poliisiakin piilossa. Mistä noita tietää? Siis Luumukiisseliä. Makkarasoppa. Perunamuusia. Makuuhuoneeseen. herranjestas. Auki on. Joo, heippa. Naisystävä vaatii kaiken näköisiä maahanmuuttoja. Makuuhuoneeseen. Aina huolia. Niinpä tietysti.